No niin, otappa siitä yksi kuva, niin mä pistän Jarkolle. Tuliko? Ja sit hei, tärkeä juttu. Tänne baarikaappiin ei koske kukaan. Muu kuin minä. Ai mitä? Aurinkovoidetta vai? En mä nyt kuule semmosia tarvi. Mulla on hyvä ihotyyppi, niin en pala. No joo, laitetaan nyt vähän sitten. En mä kyllä tarvitse. Joo, no niin, joko mennään syömään? 123. Pirun kalliita nämä taksit täällä, mutta onneksi päästiin tänne vuorten väliin tähän joelle syömään. On hieno paikka ja ei hätää, iskellä on pinkka kunnossa. Kyllä se on nyt niin jees, kun päästiin tänne Heikin baariin käymään. Iskä tykkää. Ja sitten täällä Turkissa tärkeä asia. Kaikesta tingataan. Kaikesta. It's expensive in Finland, you know. I need the €1 also. I pay. Okay, €6. Okay. Yes. Normally not. Okay. Huhhuh, olipahan loma. Onneksi ollaan takas Suomessa. Nyt ostamaan ruisleipää.